muutossuunnitelmiin. Hyvät naiset ja herrat, seuraavan puolentoista tunnin ajan selvitän teille Galanttien skeemojen ihmeellistä ja kiehtovaa maailmaa. Galantit skeemat, nuo syyttä laiminlyödyt musiikin tutkimuksen kohteet. Niiden avulla voidaan porautua aikaisempaa syvemmin 1720-1770-lukujen säveltäjien, kuten arkangelo Corellin, Antonio Vivaldin, Johann Christian Bachin, J.N.E. ja nuoren Mozartin tuotantoon. Luon katseen Galantteihin skeemoihin lähtökohtaisesti italialaisen operaserian näkökulmasta ja erityistä painoarvoa laitan siihen, kuinka tuo äänenkuljetus malleille poikkeuksena nykyaikaisesta sointuasteajattelusta perustuva sävellyksen opetuksen tekniikka näkyy jo varsinkin. Ja varsinkin kuului paikallisissa kukoistavissa musiikkikeskuksissa, kuten Napolissa, Venetsiassa, Kolkolassa, Dresdenissä, Berliinissä, Joensuussa, Vanhaassa, Pariisissa. Thank you.